Roope! Faija, Kuuntelisitko? mitä? Tässä on nyt nämä Sirpan ja Jorman hääkuvat. Ne pitäisi saada täältä muistikortilta nyt Sirpan sähköpostiin. Etkö sinä ole aika haka näissä asioissa? No luot ensin kansion vaikka sinne työpöydälle ja nimeet sen. Sit kopipastoit ne fotot sinne ja deletoit ne, joita et tarvii. Lopuksi vaan avaat mailiksi ja mailaat niille tyypeille. Joo. No siis, valkkaat sieltä ne fotot, mitkä sä haluut, ja sit luot sen kansion. Joo. No kato Urpo Googlesta.